genius. Evil genius botlane on tulossa siis nytten. Tervetuloa kaikki YouTube-katsojat. Ja so small you can hardly hit them. Eli ideana Teemu kantaa, Veikari kantaa loppupelissä. Ehkä. Mie en tiedä, mistä sieltä on Teemu kantaa. En miekään tiedä. Teemu oli edes selkäreppu. Itse asiassa ei silloin reppua. Harmi. Onkohan tässä yhtään semmoista champion loisreppu? Seijuunil taitaa olla selkäreppu. Eikö tuolla tuolla Nunulla kanssa? Niin no, silloin kyllä. Silloin joku ihme juttu ainakin. Niin silloin on ainakin se pikkukaveri siellä selkärepussa. Niin, kai se on jossain repussa tai jossain. Niin. Tai sitten se vaan pitää sen turkista kiinni. Kyllä. Ainoa vaan, että jos nyt meinaa niinku stäkkää täällä hyypiä, niin mun pitää ottaa se Relic Shieldin alkuun. No, ei se mitään. Mulla on muutenkin väärät runeet tälle, niin väliäkä tuolla. Mut siis, hetkone. Siis sä yrität stäkätä nyt niitä cannoneita ja niitä. Joo. Mut et se voi, eikö ne tuu, vaikka se kuolee siinä niinku sen lähellä? Niin eikö se silti tuu sulle? Et ei sun tarvi sitä tappaa. Ei, mut siis mä otan Redix sieltä, niin mä pitää tappaa sit kuulla niitä, että mä saan myös goostäkkejä. Okei. Joo. Niin, siis nasus, sama periaate kuin nasuksella, että stäkätään skillia. Niin. Mutta tosta sä saat vaan vissiin yhden. Mun mielestä siinä tulee aika paljon AP:ta nykyään, vaan kai se vaan yksi. Okei. Meidän omen on ollut evil. No okei. Minionit nähtävästi antaa vaan yhden. No ei se mitään. Sulla pitäisi olla joku evil... Niin pitäisi joku evil skinni tai joku skinny, tämmönen. Niin. Devil skinni kyllä kelpaa niinku siihen. Ne. Olettaisin. No, ei saanut kiinni sitä. Aloittaa ne siniseltä. Kuka niillä on jumlassa? Jarvani. Varmaan pullaa sen tohon. Mihin me ollaan menossa? Mä ajattelin, että mä pysyn tässä. Mä voisin tulla kans siihen. Siinä tuot muutenkin näkemätön. Niin on. On siellä tommonen jarvan. Niin on. Kuinka pahasti me halutaan kustattaa alku? Hypätäänkö me sinne? En tiedä. Saataisikohan me tapettua? Oh, se on tommosia kavereita. Jep. No ainakin voidaan kokeilla tappaa toi. Sininen buffi siis. Joo joo. 70 damaa. Oh! Hei! Ai joo. Mä voidaan silti kustaa sen muroihin. Noin. Joo. Meneekö se vielä tonne? Kustaa nyt sen muroihin. Joo. Noin. Ehkä se ei uskalla tulla heti siitä. Ehkäpä. Pitäis kyllä muistaa, että silloin toi Smith. Se on kyllä ikävä puoli. Tai just se, että niinku pitää toivoa, että se vetää Smithen väärin tai jotain. Klikkasin väärin. No, en mä osaa käyttää mun Veikarin kuuta kyllä nyt yhtä. Ja mie en osaa vittu farmata nyt. Me ollaan nyt aika pahasti jäljessä sitten tuota. Eikä olla.
Ihme kaverit, kun ne keskittyy minuun aluksi. Ihmeen paljon tekee damagea heti niinku alkuun. Niin, niin tekee, mut. Siellä vaan toi iso mulle ei ehkä tuu stackia vielä. Miksi Leepo yrittää tulla tänne, kun me pusketaan? En tiiä. Tää siellä iso. Nöö, et ottanut sitä. Jaha. Ai sieltä tulee Jarvanikin. Jaha. No, ihan sama. Saatiin silti tappua, niin se on ihan hyvä. Joo. Voitto meillä. Jep. Muumuu vähän teki väärin nyt. Joo. Oo, Leepohan tekee gamesseja nyt. Ylhäällä tapahtuu jotain jännää. Singeli vaan poisonaa siellä. Hmm? Pitää nyt tähän striimiin katsotaan muitakin laneja välillä. Okei. Okay. Aika jännä. Singeli on levelineillä. Aika on hyvin. Mitä helvettiä? En tiedä, mutta... Eikö sillä ole Yasuo tapis? Joo joo. Aa. Niin niin, siis toi on ihan kusas. Joo joo. Ei oo hyvä. Jasolla menee vähän huonosti, jos ei pärjää heti ekoilla joo. Metreillä, niin oho. Joo, mutta kyllä se pääsee vielä mukaan kuule. Se on nähty kyllä useamminkin. Joo, ja mie missä on nähty ihan jokaisen minioni, mitä mä voisin saada. Ei se haittaa. Jaha, Jarvani tulee takaa. Joo. Okei. Okay. Ei ollut botlane nyt ihan mukana tossa Jarvanin känkissä. Ei ollut. Leepo tarvii varmaan apua tuolla Drakeillä. Ei tarvii se. Eikä vähän siellä kurkkaamassa. Mhm. Harmi. No. Onneksi Leepo oli tyytyväinen. Jep. No, saisinkohan me ton tolle. No, ainakin jotain sain. Missä on jokaisen minionin taas? No. No, minä olen missannut varmaan 500 minionia. No, ei me tarvita minioneita. Ei niin. Evil Botley toimii ilman minioneita. Taas missasi yhden. Taas me voi vittu me missai. Me kenties halutaan myös voittaa tää peli, että niinku vois laittaa YouTubeen. Mikä se voitto on? Niin, ihan turhia sellaset. Me vaan pelataan ihan huvia urheilun vuoksi. Ei oo tuttu käsite tämmönen voitto. Ei.
Lehmä, ota lämä. Kohta lehmä ottaa lisää lämää. Ornot. Jei! Lehmä tönnäs nyt pois. Jep. No, ilmanen varni tos putkassa. Joo. Saa yhtään minieli. Ei se mitään. Mä tarvitsen. Mä en kyllä pysty käyttää ultia, kun en manaa. Joo. Ai vittu. Jep. Hyi, kun sattu. Sattu ihan vitusti liikaa. Jep. Tästä tulee ensimmäinen lollijakso. How to fail. Jep. No, nyt alkaa, kato, kun se on saanut hex drinkerin, niin mä en tee siihen mitään lämää, mutta nyt alkaa sattua. Totta. Tää on muuten huono match. Niin on. Koska meillä on 2 AP:tä, niin niitä on ihan hemmetin helppo. Mm? Sen takia se Nasse toimi ihan hyvin, koska yep. Siinä oli tota... What? Ai. No, ainakin sit lähti flashin, niin se on ihan hyvä. Joo. Ai niin, vittu, siellä on Alistari. Ai saatana. Oh, the evil genius is dying. Jees. Mä unohdin, että siellä oli... Vittu, mitä mä teen oikein? En mieti. Mikä just tokasi, että tää Veikaren kultihan on muutettu jossain vaiheessa. Ei, tää ei enää ota AP:sta. Tää on sama kuin Garenilla. Eli mitä vähemmän healthin, niin sen enemmän se tekee damaa. Joo, mutta eikö se vaikuta AP-kin kanssa? Joo, mutta siis ei siihen lisädamakeen vaikuta enää niin kuin... Joo, okei. Okay. Se. Ja se nyt sit ikinä oliko. Joo. Pusketaan nyt. Joo. Jei, sä sait sen ison. Jei. Niin, sit voi ottaa sen. Purjat 30 lisää rahaa vai mitä se on? Joo. Joo, se on enemmän kuin 1 miljoona. No. Oh.
Ai. Hyi, kun se hiilaa paljon. Millä se hiilaa noin paljon? Doran Bladeillä hiilaa sata nähtävästi. Au, oh, nyt sattuu Juha leukaa. Ei! Joo. Ei mitä? Ei oo hiiliä. Eiks Alistarius 600 damakea minuun? Hyvin mahdollista. Quest complete. Aa, niin toi. Tässä näissä on ihan hyvä, että kun Alistarille on tullut noi tapot, mutta... On. Se ei oo tullut tuolla Saiyahille, vai mikä toi on? Saiyah. Joo. Mitäs meidän statistiikka sanoo, että kaikki muut planeet voittaa paitsi me, koska mä oon ihan huono suppi veikarilla. Meidän tiimikokoonpano ei toimi tällä. Nyt Alistari tuu sieltä kikkailemaan mitään. No ai mun ulti ei tehnyt mitään siihen vai? Tää on hyvä, kun tässä leinissä matchupissa mun olisi pitänyt pystyä farmaamaan, mutta kun mä oon pelannut vaan toppi teemoa, niin mä en oikein osaa farmata. Mutta... Tälleen kun on kaksi. Jep. Se tälle levo tullu. En mä tiedä, koska sen R ei oo valmiin. Tää on näitä levoja, jotka ei tiedä mitään muuta kuin kultista jotain. No ei, sinänsä aika hyvin se veti ton. Saanuis assistia siitä pärssyä. Tää meidän singeli kyllä vetää täällä top laneissa, mitä eilen meni semmin aika hyvin. Jep, se vetäis jo toisen tornin siellä. Mitäs statistiikat näyttää? Singelistä 40 farmia, 6 tappoa.
Jasua, 86 farmia, 3 tappoa. Not bad. Not bad. Nyt pitäis botlane päästä vähän samalle tasolle. Niin pitäis. Näytä meitä, että Nassella on paljon helpompi supporttaa. Se, siis mulla on tässä nyt ongelma, mä huomaan, että kun ei kato tankkia. Niin. Ei oo semmoista niin frontlinea suoraan. Niin, niin mulla ei oo frontlinea yhtään. Se lämä jep tulee suoraan niin kuin melkein läpi. Jep. Siis pitäis vaan opetella pelaamaan sit niinku sen kanssa. No joo, mut siis niinku se on muutenkin, kun niillä on alistaa, niin se pääsee hyökkää suoraan kimppuun. Ai, kun siellä oli paljon kavereita. Jasuakin tuli vielä sen. Toisaalta ihan sama, että oliko se sinne vai eikö se tullut sinne, niin mä olisin kuollut silti. Niin. No mut Singeri ottaa tuolla kohta toppitornia, että ihan on. Okay. Tää homma on joku semmonen uspi jääkaappi. No hirveesti miettinyt, siis mulla on tuolla pari ylimääräistä noita heatsinkki tai heatpipe jäähyjä, että niistähän saisi rakennettua kyllä jääkaapi, jos on myös vähän peltier elementtiä, styroksia tai jotain tommoista, mut niin voisiko niinku vaan ostaakin semmonen uspi jääkaapi, mihin mahtuisi jotain. Jos tekisi itse niinku jostain styroksista, niin saisi semmosen, mihin mahtuisi joku 24 törkkiä kokista tai jotain. Ehkä sä sienon joku YouTube-video. Ja suo, you are dead. Stop running. Lörps. Hyi, täältä tulee kaveri! Ei se mitään, tapas se. Mut kun niitä tuli kaa. Oh, fuck. Bad time to Drake. Siellä oli nähtävästi joku vardi. Oo, oh, nyt käy sulle huonosti. Oi, lörps. Ja mitä leesini tekee? Tää on jännä, jännä katto. Joks se meen tornille ja lähtee pois? Niin jo. Ei huono. Orna! Ois kannattunut juosta sinne tornin taakse. No. Ei voi mitään. Ois ne kyllä varmaan silti daivannut. Ois varmaan. Niin mikä tää uusi itemi oikee on? Gain maximum 30% decay movement speed and 100 ability poweria 4 sekunniksi. 100 ability poweria. Aktiivi itemistä. Joo. Sitten kun se on niinku tullu stäkän sata. Tarviiks se ees? Ei. Aktiivi on eri asia. Mä vaan niin, saan 100 ability poweria. Vaikka mun ultiin, jos mä niinku saan stunattu. Tähän on joku ihan veikari unelma juttu ihan selkeesti.
Mut siis kyllä se on mullekin aika kova. On! Mut mä käsitin sen sellainen, että sit kun se on stäkännyt loppuvasta. Eee. Passiivi on eri juttu. 100 maksimi. En mieti itse asiassa. Mä en tiedä. Mun mielestä niinku, mä tarviks siihen 100 stäkkiä, että saatan. Aktiven. Vai onko se niinku, että maksimissaan mitä enemmän stäkkejä, niin sitä enemmän tulee sitä. Niinku aina 100 niin. Ability poweria asti. Ne on ehkä käsittänyt sen enemmän sellaista. Se voi kyllä olla. Vetää no, nyt sitten sun paseasta. No, niin, näinhän se on tehtävä. Jasu ei nähtävästä ainakaan niinku on millään tavalla uhka. Ei. Missä? Tässä aktiivihärmelissä. 60 sekkaa. Okei. Okay. Joo, sit menossa jo potleille. Mistä me saa muka stäkkejä siihen? En tiedä. Kästää me ollaan abilityjä. Mut siis nähtävästi mä äsken tuli vaan niinku hirveen paljon noita stäkkejä mukamassa. Niinku yksi. Se ottaa myöskin siis niinku viholliselta. Niin, aina kun kästää, onko se nyt Ally pelkästään, mutta aina kun siinä joku kaveri vieressäkin kästää, niin sä oot sit ihan itsestään siellä. Että joo. I do my best work alone. Mhm. Tää ei oo ollu ihan semmonen snowballi niinku nää muut. Oi! Ei! Miks mun ulti ei mene päälle, vaikka se muka on cooldownet pois, mut ei vaan yksinkertaisesti mennyt tohon Jasua. Monta kertaa painoin vielä, mut ei. Ehkä se muka oli aina liian kaukana. En tii. No, mä luotan omiin kykyihin niin paljon, että mä ostan vielä tonkin. Ei kyllä kannattaisi. Aijaa! Siellä oli semmonen Jarvan. Kyllä. Näinkö ne Baronilla? Ei. Singeri hoitaa ihan selkeästi. Ja siellä on vielä, Rylaissakin ostettu. Not bad. Ai. Tää baroni tekee minusta loput. Tänne niin me hiilaa. En tule. Mulla on omia hiilauskeinoja.
Eli ei yhtään, mutta emme tarvikaan mitään. Miten tää baroni saattaa tehdä minustakin lopussa? En nyt pysty tästä tätä tekemään. Vittu haista paska, miekin tarvii sitä farmia. Mietkä tarvii. En ole kyllä varma, että mitä mä oon edes buildaamassa, mutta... Tää on lohei sitten. Missä? Rakennilla. Joo. Joo. Siellä onkin jaravani. Ui, kun sai nopeasti. Verni käy siellä. Jaravani tulee. Sinne. En saanut tapettua, kun ei saanut kultia. Ai, sieltä tulee lisää kavereita. You gotta run fast. Ei, aika on mulla on estu niin. Jääks mä ottaa tota. Joku hankin asu sun sienne. Joo. Palo sille jäiselle Yasuolle. Ei, sehän lähti. On sillä. On sillä noin paljon. Ihan reilusti, et ei niinku... Nyt tänne alkaa tulla vähän muutakin varmaan. Midissä menee 2. No, täältä saa ilmaisen 5 kulutaa, 10. 15, herra jumala. Not good. Tuo runneprisoni tuli sieltä viime hetkellä. Leipo ja singeli kantaa kyllä aika hyvin. Mie hiilasin sen leepon, ettei se kuoli. En usko, en nähnyt mitään. Vaikka on videotodisteita, niin en nähnyt mitään. Sehän voit katsoa, että olisiko kuollut ilman mun hiiliä. Luultavasti ei, mutta... Sä oot ainakin assistin. Niin. Ei, oli mulla jo sitä ennenkin jo. Oi, ei selvinnyt. Timo, show me your kellogs powers. Et näyttänyt kellogs poweriin nyt. En näyttänyt, joo.
Mulla ei nyt tässä pelissä oo kelloks poveria. Ei oo. Näillä on ihan vitut siellä ja kaikilla. Oh. Ja Magic Resistia ihan homona. Näyttäis olevan joo. No ilmanko AP Kog'Maw. Tai no okei, okay, on hit Kog'Maw. Niin. Singe AP, Teemo AP. Ainut AD oikeesti on lees. Jep. Leesin ei tykännyt mun playeista nähtävästi. En miekään kyllä tykännyt. Eiköhän nää kameraseurannat sitä mukaan, mitä on tässä rosterissa. Ei, ne on ihan vaan randomit. Okei. Okay. Vitonen. Sinä. Mikä vitonen? Ei, siis kun noi F-vitoset pystyy seuraamaan omia tiimiläisiä, siis follow-kameralla. Mm. Niin sieltä mun pelissä F-vitonen. Aa. Mihin se Yasuo oikein meni? Kuvaa midissä. Mukamas yritin katsoa, mitä tapahtuu. Ai saakura. Jep. Puk. Tipou. Oh, ei pääse mihinkään siitä. Niin kuts tonni. Uhu. Me lähdet top-laneille. Mä lähden bot-laneille. Sinne stiilas vielä. Nice. Nice. Mikäs? Hei. Mie tiedän mikä on hyvä duo. No. Beavis and Butthead. Mitkä champit ne sit onkaan ne? Kun ne tarkoittaa minut aina. Tää on taas joku Diamondin leesini, joka ragee joka jutusta. Mm. Tai sitten joku Yasuo-playeri. Born in Salt.
No, siinä ainakin. siinä on ainakin niinku tän jakson nimi. Lesin Born in the Salt. Jep. Nyt ne sai Baronin. Jep. En mä jaksa enää pitää. Nyt kun mä olin menossa... Meijaisia. Mä olin menossa mitturettiin suojaan, niin en mä oksanut, että ne kääntyy Baroniin ottamaan. Oi, oi, oi. Itun Yasuo, saatana. Rapadonin muuten toi rakennussysteemikin on muutettu. Muuttunut, kyllä. Ihan täysin. Jep. Okay.
reporttia negative attitude for lesin. Jeps. Really toxic attitude. Onko siellä nääkin, että on siellä meidän kokmaali? Joo. Oi, oi, oi. Jees. Siinä oli ensimmäinen peli ja vaikka se tuli häviä, mutta oli kyllä hieno suolassa syntynyt leesini. Ja ensi kerralla me saadaan sulle se nassasetä, niin kyllä. Sitten me soolotaan ihan kaikki. Kyllä. Pinky at the Brain Bot Lane on hyvä. Kyllä. Yes. Ensi jakso. Moro.